Moi, mä oon Emma, Unicefin kouluvierailija. Iso kiitos teille, oppilaat, opettajat ja sponsorit, kun osallistuitte Unicef-kävelyyn tai päivätyökeräykseen. Kerätyillä varoilla tuetaan laadukasta koulutusta Myanmarissa. Täällä Myanmarissa moni lapsi ja nuori joutuu jättämään opintonsa kesken köyhyyden takia ja menemään töihin. Täällä Unicefin tuella on perustettu iltakouluja, jossa opintonsa keskeyttäneet voivat jatkaa koulunkäyntiä. Unicef kouluttaa myös opettajia ja tukee nuorten koulunkäyntiä heidän omalla äidinkielellään. Täällä tehdään todella tärkeää työtä, jotta jokainen oppilas saa mahdollisuuden hyvään tulevaisuuteen. Kiitos. Kiitos Suomen koululaiset, vanhemmat ja muut Unicef-kävelyn tukijat. Ilman teitä tämä ei olisi mahdollista. On hienoa olla kanssani lasten puolella. Oppiminen on jokaisen lapsen oikeus ja yhdessä Unicefin kanssa tuet lapsen oikeuksien toteutumista jokaiselle lapselle. Kiitos siis, kun osallistuit.